Eli mä teen tällä kanavalla muun muassa Minecraft Let's Playtä, Tekkit Let's Playtä ja voi tulla joskus jotain IV-videoita ja San Andreas ja jotain MTA. Riippuu vähän mitä tulee. Ja nyt mulla on rendereimissä tällainen Minecraft-video tuossa toisella näytöllä. Ja. Niin. Jos haluatte nähdä lisää mun videoita, niin menkää kanavalle nimeltä Vanha900. 112 tilausta, eli menkää suppaamaan lisää, niin näette mun naamani ja sehän tulee 200 tilaajan kohdalla. Ja sellaista. Eli ei tässä sitten muuta, eli morjes!